Asetus selin makuulle. Polvesi voivat olla koukussa ja jalkapohjat alustalla tai antaa molempien alaraajojen pidentyä alustaa vasten. Liuutetaan pudottamalla toinen alaraaja alustalle ja lähtö on toinen polvi koukussa. Koita antaa jalan pudota mahdollisimman painavana ja rentona alustaan. Voit jokaisen toiston jälkeen jäädä hetkeksi kuulostelemaan, minkä verran jännityksestä pystyit päästämään irti ja kuinka nopeasti ehkä jännitys palaa takaisin alaraajaasi. Toista useamman kerran samalle alaraajalle ja jälleen vaihda sitten jalkaa. Yläraajan pudottamisessa voit aluksi pudottaa kyynärpää alustalla käden. Tai saman tien voit aloittaa nostamalla koko käden irti lattiasta. Jos tämä tuntuu luontevalta, pudota yläraaja aina olkapäästä saakka lattiaan. Anna jälleen yläraajan pudota rentona, painavana, mahdollisimman vapaana alustalle saakka. Voit jäädä jälleen kuuntelemaan jännityksen poistumista tai sen palaamista aina alustamalle osumisen jälkeen. Toista molemmille käsille useamman kerran. Voit toistaa liikettä itsellesi sopivan määrän ja aloittaa jälleen jokaisesta raajasta erikseen. Jäthän hetkeksi harjoituksen jälkeen selin makuulle tutkiskelemaan oman kehon tuntemuksiasi tai vain hengityksen liikettä ja vapautta.